Eli tosiaan seuraavaksi meillä on otsikolla laadulla johtamisen dialogi. Mä oon tässä vähän tämmöisenä erotuomarina, kun nämä naiset pääsee puheenvauhtiin, niin katsotaan mitä tästä tulee. Tämä on semmoinen koko päivän istuneet tuossa vierekkäin, että mä ihan jännityksellä odotan, että mitä sieltä tulee, kun on hionut tätä heidän puhettaan. Mutta sen pitemmittä esittelyyttä saatte itse esitellä itsenne, mutta idea tässä on vähän semmoinen, en ehkä tiedä vastakkainasettelu, ehkä vähän sitäkin, mutta meillä on nyt käytännön esimies ja sitten meidän THL:n RAI-tiimin ihminen ja nyt niin kuin kehittäjä ja käyttäjä vastakkain ja katsotaan, mitä sieltä sitten syntyy. Saija aloittaa, ole hyvä. Joo, kuuluuko mun ääni? Mä en osannut käyttää tätä. Joo. Hyvää iltapäivää munkin puolesta ja tosiaan terveisiä Helsingistä. Ja tosiaan tulen sieltä Helsingin kaupungilta sosiaali- ja terveystoimialalta ja Kustaankartanon monipuolisesta palvelukeskuksesta sieltä Oulun kylästä. Ja toimin siellä tämmöisen infektiokohortin esimiehenä. Meillä on 24 asukaspaikkaa siellä moniresistenttien mikrobien kantajille. Ja tämä yksikkö on perustettu vuonna 2005 sen takia, että nämä meidän resistentit kantajatkin saisivat elää kodinomaisissa olosuhteissa ilman mitään turhia eristyksiä ja rajoitteita. Ja meillä on toiminta muuttunut sen verran, että meillä on siellä pitkäaikaishoitoa, lyhytaikaishoitoa, arviointi- ja kuntoutushoitoa sekä tarvittaisiin kriisipaikkoja. Et hyvin monipuolisia asukkaita ja asiakkaita sieltä yksiköstä sitten löytyy. Mutta lähdetäänpä tästä nyt sitten eteenpäin ja katsotaan, mitä tästä tulee. Eli tässä kiteytyy varmaan aika hyvin se, että mikä on niinku se lähijohtamisen tehtävä ja näkökulma, että mistä me lähdetään liikkeelle silloin, kun me lähdetään hoitotyötä johtamaan ja mikä on niin kuin se meidän tavoite ja tarkoitus. Meillä on laki, joka ohjaa ja meillä on laatusuositukset, niihin ollaan täällä tämänkin päivän aikana viitattu useampaan kertaan. Ja sitten on se organisaation valitsema laatujärjestelmä, joka esimerkiksi Kustaankartanossa on RAI. Ja se on ollut siellä hyvin, hyvin pitkään käytössä, että Kustaankartano on ollut sitä pilotoimassa jo silloin pitkiä aikoja sitten. Ja itse olen ollut sitten näissä RAI-asioissa sitten tekemisissä tuolta vuodesta 2007. Ja tämä alaosa kuvaa sitä Kustaankartanon henkeä, että eletään sitä elämänmakusta arkea ja elämää ja tartutaan siihen hetkeen, mikä sen asiakkaan ja asukkaan kohdalla on just se oikein. Ja asukas on meille se, joka on keskipisteessä. Ja se on se, mihin me myös pyritään näillä RAI-arvioinneilla, että sieltä me katsotaan ja varsinkin minä esimiestasolla pystyn katsomaan, missä mennään minun yksikössä. Mitä meillä tapahtuu ja mitä me voidaan tehdä toisin, mitä me kehitetään. Ja sitten se, että mitä sitten sieltä palauteraportista, mitä siellä lukujen takana on. Et sieltähän me saadaan valtava määrä dataa, mutta se, että jos ei se käytännön hoitotyöjohtaja tiedä, mitä siellä lukujen takana on, niin se palauteraportti jää aika ohueksi. Mut palauteraportti on ensisijaisesti työkalu sille esimiehelle, että se näkee, että miten se voi kohdentaa niitä voimavaroja ja resursseja siinä omassa yksikössä. Edellyttää sitä, että tunnet asukkaat ja tunnet sen RAI-järjestelmän ja näet ja haluat kehittää. Ja palauteraportin avulla voidaan suunnitella sitä asukkaiden hoitoa, niitä tavoitteita, toimenpiteitä. Ja sitten sillä se myös esimies sitä seuraa.
me ollaan otettu tänne Rauhan kanssa Kustaan kartanosta ja mun yksiköstä muutama kuvio. Ja ajattelin, että tässä samalla vähän kerron sit siitä omasta yksiköstä. Meillä on ollut kehittämiskohteena tämä asiakkaan ja asukkaan osallisuus. Ja minun mielestä meillä se on hyvässä tilassa tietenkin, mutta aina voi kehittää. Ja aina voi miettiä sitä, että mitä seuraavaksi. Ja tuleehan se meidän asukkaan ääni kuuluviin. Mun yksikössä asukkaiden keski-ikä on tuommoinen 83. Ja CPS-keskiarvolla on siinä 3 paikkaa ja ADLH 3,7. Paljon liikkuvaa väkeä, paljon aktiivista elämää. Mutta sitten myös se, että tämä yksikön profiili asettaa henkilökunnan myös semmoisen erityisosaamisen piiriin, koska meille ohjautuu Helsingin kaupungista kaikki nämä resistentit kantajat, ja heillä saattaa olla tuon somaattinen tausta, on muistisairaita ja sitten on vielä näitä psykogeriatrisia asiakkaita. Ja sen palauteraportin avulla me ollaan esimerkiksi pystytty kohdistaa osaamista siihen, että huomattiin, että nyt me tarvitaan psykiatrista osaamista. Ja se rupesi näkymään siellä, koska meidän asukasprofiili on muuttu. Ja silloin me saatiin sitten yhteistyökumppaniksi myös vanhuspsykiatrian poliklinikka, josta on ollut sitten valtava määrä hyötyä. Ja sitten hoitajat myös on käynyt sitten mielenterveysRAI-koulutuksen ja osaavat sitä hyödyntää siinä hoitotyössä. Ja ollaan saatu siitä tuloksia siihen arjen työhön. Ja koetaan esimerkiksi, että meidän psykogeriatriset asukkaat on rauhallisempia, heillä on turvallisempi olo ja he tulee sinne muiden seuraan. Ja se, mikä niin kuin näissä meidän tuloksissa, niin kuin tässäkin näkyy, on sellainen, mitä ensin ajattelin, että mitä tämä nyt niin kuin tarkoittaa, että meilläkin meidän asukkaat kokee, että he on eristäytyneitä, mutta he ei koe, että he on yksinäisiä. Että meilläkin ihmiset viihtyvät toistensa seurassa. Mutta välttämättä sellaista keskustelua ei aina synny, vaan he on kauhean onnellisia siitä, kun joku on siinä vieressä. Meillä on yksi sellainen rouva, joka on meillä ollut nyt pari vuotta, ja hän sanoo, hän mielellään vetäytyy omaan huoneeseen ja tykkää olla siellä, koska se on hänen mielestään kaunis, kiva, pieni huone. Ja häntä yritetään usein houkutella muiden seuraan tai näin. Niin hän sanoi, että ei, tämä riittää. Ennen olin yksin, nyt en enää ole, mutta haluan olla täällä. Että hän kokee, että hän on turvallisessa ympäristössä muiden ihmisten seurassa. Ja hän hakeutuu sitten siihen sosiaaliseen kanssakäymiseen, jos se hänestä tuntuu sopivaa. Ja meillä on pitkään Kustaan kartanossa ollut aktiivinen arki ja eletään sitä hyvin tiiviisti. Ja pyritään siihen, että asukkaat pääsee ja heillä on mahdollisuus sieltä vuoteesta nousta. Toki joskus on niin, että ei jaksa eikä halua, ja sekin on ihan ymmärrettävää näillä ja niillä ikävuosilla. Mutta olen siitä iloinen esimerkiksi, että meillä tämä vuoteessa elävien osuus on pysynyt pienenä. Ja usein sitten nämä vuoteessa elävät ovat sitten niitä, joita ei enää välttämättä seuraavassa aineistossa sitten ole arvioituna. Että lyhyitä jaksoja sitten. Ja kun sanoin äsken, että tämä osallisuus on ollut meillä sellainen kehittämiskohde, niin meillä oli
tosiaan suurin osa asukkaista on osallistunut omaan arviointiin, ja tuossa aamupäivälläkin siitä keskusteltiin, että mitä se on sitten, kun se asukas ja asiakas siihen osallistuu, niin kyllä mä näen sen, että se on sitä vuorovaikutusta sen asukkaan kanssa, ja hän sitten niillä resursseilla ja sillä toimintakyvyllä vastaa näihin asioihin, mitä hänen kanssaan keskustellaan, ja hän tietää, mistä on kysymys. Ja useinhan asukkaat hyvin kertovat niitä omia voimavaroja, koska kyllähän he itse ovat oman itsensä asiantuntijoita, kuten meistäkin varmasti jokainen. Ja tässä on sitten muutama otanta sieltä meidän arvioinneista. Et ollaan aina toivottu sitä, että olisi niitä läheisiä, jotka osallistuisi arviointeihin. Et onneksi aina välillä löytyy niitä aktiivisia, jotka ovat sitten mukana. Mutta toki meilläkin ehkä on vähänlaisesti läheisiä näiden ihmisten elämässä tällä hetkellä. Mutta se on semmoinen kehittämiskohde, mihin mekin toivotaan aina sitä muutosta, mutta toivotaan, että näin käy. Ja tässä oli sitten noista vähän riskejä myös sieltä minunkin yksiköstä. Meillä ei juuri ole liikkumisrajoitteita ja meillä kaadutaan paljon. Onneksi on vähänlaisesti murtumia. Mutta selkeästi, kun ollaan kiinnitetty huomiota siihen, että asukkaat saa vapaasti liikkua ja olla, niin kuin meilläkin, että heillä on siellä isot tilat, missä kulkee, eikä heidän meidän ei tarvitse rajoittaa sitä heidän liikkumistaan vaikka tämän mikrobikannankaan takia, niin sitten kaadutaan. Et ollaan tehty ympäristöä sitten sellaiseksi, että ei ainakaan loukkaa itseään, jos kaatuu. Että joskus huomaa, kun hoitajat suunnittelee hirveän tarkkaan, että mihin tämä huonekalu laitetaan, että kun tiedetään, että joku tästä kulkee, että miten sitten edetään. Ja meidän tavoite on ollut myös monilääkityksien vähentäminen. Siitäkin ollaan täällä käyty jo keskustelua. Ja ollaan siinä päästy jo vähän eteenpäin, mutta silti koetaan ehkä, että niitä monilääkittyjä on paljon. Toki on sellaisia monisairaita, että siitä on tietenkin vaikea lähteä vähentämäänkään hyvin radikaalisti. Mutta toki tämä niin kuin meilläkin vaatii myös sen, että lääkäri on aktiivisesti mukana. Ja se, että lääkärikin tunnistaa ja tietää tämän RAIN, että mitä tässä tehdään ja mitä me tällä haetaan. Tässä oli myös noita tuloksia tuosta äskeisestä. Et kivunhoito on sellainen, mikä on meillä hyvin korkealla tasolla. Ja siihen on paljon laitettu resursseja kivunhoidon osaamiseen ja sen kehittämiseen. Et se on ollut sellainen, mihin sairaanhoitajat on niin kuin toten tietenkin sitten perehtynyt, mutta myös lähihoitajat niin on hyvin, niin kuin, ja hyvin yhteisöllisesti miettivät sitä asukkaan ja asiakkaan tilannetta. Ja niin, että se asukas on myös siinä mukana, että miten hän niin kuin näkee sen tilanteensa, niin sillä ollaan päästy hyvin tuloksiin. Mutta sitten tästä palauteraportista, niin itse lähiesimiehenä ajattelen, että se on niinku minulle semmoinen johtamisen työväline. Ja mun tehtävä on niinku johtaa ja kehittää sitä asiakaslähtöistä, vaikuttavaa ja laadukasta hoitotyötä siellä mun yksikössä. Ja se, että mä itse tunnen sen RAIN,
ja sen tiedän, mitä siellä kysytään, niin se myös antaa mulle niitä välineitä työstää sitten mun hoitajien ja mun henkilökunnan kanssa tätä työtä, että mitä me tehdään. Ja myös sitä asiakasosallisuuden kehittämistä. Koska mä tunnen ne yksikön asukkaat ja tunnen hoitajat ja tiedän myös, että miten heidän osaamista johdetaan ja mikä on heille sellainen, että missä he tarvii vahvistusta. Ja tämä palauteraporttihan kertoo sen, että minkälaista osaamista yksikössä tarvitaan. Ja tätä voidaan hyödyntää myös sitten henkilöstöresursoinnissa, että nähdään sitten sitä kokonaiskuvaa, että mikä on sitten se meidän tarve. Ja koen, että tämän avulla voidaan johtaa sitten sitä yhdenvertaista hoitotyötä kaikille. Tässä tämmöinen hieno taulukko kiteytettynä. Ehkä sitten se, mistä ollaan varmaan täällä koko päivän puhuttu, voisin kuvitella, että samat asiat meitä kaikkia koskettavat ja mietityttävät. Kiitos Saija. Mä ihan ennen kuin mä päästän rauhan stagelle, niin Saijalle heitän tässä kysymyksen, joka on itse asiassa tuolta viestiseinältä vähän aikaisemmin tullut. Sä puhut tästä, että kuinka sä käytät tätä esimiestyössä palauteraporttia, niin täällä oli tämmöinen kysymys, että miten yksikön hoitaja voi päästä katsomaan näitä RAI-tuloksia, palauteraporttituloksia, niin kerro sä nyt teidän kokemuksista, miten teillä? No pidätkö sä jemmassa sitä itselläs vaan tuolla noin vai joo, näytätkö sä sitä muille? Ehdottomasti siellä jemmassa. Meillä kyllä sen näkee kyllä hoitajatkin. Toki en voi tässä sanoa, että kaikki minun hoitajani ovat siitä äärimmäisen kiinnostuneita, koska se ei pidä paikkaansa, niin mieluummin sitten puhutaan niin kuin asiat on. Mutta he tietävät sen sisällön ja kyllä me käydään sitä läpi meidän yksikkökokouksissa, koska täytyyhän olla jotakin, mistä sen yksikön kehittämistavoitteet nostetaan, ettei se mene siihen, että henkilökunta ajattelee, että nyt se on keksinyt omassa työhuoneessaan jonkun asian ja nyt sitä kehitetään ja ihan vimpan päälle kehitetään. Ja mun mielestä se on niin kuin tässä meilläkin, mä oon nyt 4 vuotta ollut tuossa yksikössä esimiehenä, niin on kehittynyt nimenomaan se, että he näkee, että tämä on meidän hoidon ja tämä on se vaikuttavuus ja tämä on se, mitä me oikeasti näille asukkaille tuotetaan heidän tarpeista ja heidän voimavarat huomioiden, eikä niin, että me nyt tämä tehtiin ja nyt katsotaan, että miten sitten 1,5 vuoden päästä. Hyvä, kiitos. Nopea toinen kysymys tuolta viestiseinältä. Onko Ostaan kartanossa esimies mukana hoitotyössä? Ihan käytännön hoitotyössä. Tilanteen niin vaatiessa. Sanotaanko näin, meillä ei ole osastonhoitajia resursoitu käytännön hoitotyöhön, mutta toki, ja puhun siis vain omasta yksiköstäni, koska en tiedä sitten mitä muut tekevät, mutta toki jos tilanne sitä vaatii, että sieltä joku puuttuu, niin kyllä minäkin sinne sitten menen auttamaan, mutta pääsääntöisesti ei. Mutta mehän ollaan Kustaan kartanossa aika lähellä sitä hoitotyötä, me esimiehet, että ollaan niin kuin vielä hyvin siinä, niin kuin mullakin on työhuone meidän ruokailutilan vieressä. Ja sillä tavalla, että ei olla niin kuin vielä missään kauempana, että ollaan aika pienissä yksiköissä vielä tällä hetkellä. Että se on ollut kyllä oman työn kannalta aivan ihanaa, että saa olla siinä vieressä. Hyvä, kiitos. Kimmo, heitätkö vielä meille kyselyn tähän väliin ennen kuin päästään tähän? Pidetään vielä vähän rauhaa piilossa tuossa. Eli kurkataan, siellä jo on vastauksia menossa, eli kuinka moni teistä oikeasti käyttää tätä palauteraporttia? Meillä on 62 henkilöä, vähän enemmän, 7 koko ajan lisääntyy. Otetaan pieni hetki, niin ehditte vastailla. Eli noin 50-50 taitaa mennä tästä porukasta, ketkä on käyttänyt palauteraporttia. Eli nyt toivottavasti kipin kapin sitten tämän jälkeen innostutte
ottamaan sitä käyttöön, ja jos teidän esimiehenne sitä vielä jossain jemmassa pitää, niin käykää pyytämässä, että nyt näin meille kanssa. Hyvä, kiitos. Sitten Rauha, ole hyvä. Sä kerrot meille vähän uudistuksista. No, kiitos. Onko tämä päällä? On. No niin. Tosiaan olen Rauha Heikkilä ja toimin tuossa THL:ssä RAI-tiimissä kehittämispäällikkönä. Mutta minulla on käytännön tausta tämä RAIn käytössä, että silloin kun olen Tampereelle päässyt tuohon Koukkuniemen vanhan kotiin hoivaosastolle osastonhoitajaksi, niin sitä kaipasi aika äkkiä jotakin välinettä, että millä pystyisi osoittamaan, että minkälaista työtä me siellä osastolla tehdään. Ja se oli silloin aikanaan, siitä on niin kauan aikaa, mutta silloin oli pilottivaihe ja me päästiin siihen mukaan. Ja mulla kyllä heti iski tämä RAI, semmoinen innostus ja into siihen, että miten tätä tietoa voi hyödyntää siinä käytännön hoitotyössä. Jo se, että asukkaat saa oikeanlaista hoitoa, että tulee, siinä käytetään sitä RAI-arviointitietoa siinä asiakkaan palveluhoitosuunnitelmassa, mutta myös tämä johtaminen. Eli se tavallaan on vienyt sitten tuon tien tuolta Tampereelta tuonne Helsinkiin, ja tämä nyt on ollut kymmenisen vuotta siellä, ja edelleen on se into siihen, että miten tätä tietoa voi hyödyntää, ja se, että mitenkä te voitte hyödyntää, että miten te katsotte, että teille on niin kuin, että tämä on järkevää, että te näette sen siinä omassa työssä. Ja se, että minulla on nyt otsikkona tämä RAI-palauteraportti-uudistus, niin siinähän me nyt on lähdetty miettimään sitten, että vähän toista väylää, että mikä siinä on sitten se, että te olette nyt tottunut tähän Excel-pohjaiseen palauteraporttiin. Mutta tähän alkuun, tähän eka diaan mä olen ottanut vähän tämmöisiä asioita, mitä toi Saija äsken toi, että miten hän esimiehenä tai esimiehen tehtäviä, mutta mä en ole tähän kaikkia niitä noukkinut, vaan oikeastaan ne, mitä me on mietitty tuo THL:n päässä, että mitkä näissä lähijohtajan tehtävissä ja vastuualueissa, että miten me voidaan niin kuin vastata niihin, niin että miten tätä asiakkaiden RAI-arviointitiedosta voidaan teille tehdä semmoinen palaute tai semmoinen tietotuote, mikä teitä auttaisi siellä työssä, niin se on tämä palauteraportti tähän operatiiviseen johtamiseen. Ja tuossa on nyt tämä, mikä on tämä nykyinen palauteraportti. Tuossa nyt äsken kysyttiin sitä, että kuinka moni on tämä käyttänyt, mutta mä kysyn niin, että kuinka moni on nähnyt edes tämän Excel-pohjaisen palauteraportin. No niin, että sillain, että vähän on niin kuin tuttu juttu, että mikä tämä on olemassa, mistä me nyt tässä Saijan kanssa vähän yritetään keskustella, niin se tosiaan, että on Excel-pohjainen, ja sitten se, mitä ero on tähän, mikä nyt on tulossa, tämä TIKU-käyttöliittymä, on se, että tuo TIKU, tämä palauteraportti, joka on TIKU-käyttöliittymän kautta, niin se on verkossa. Ja se, mikä siinä on ero, teillähän on nyt semmoista, niin kuin teidän oma yksikkö, niin siinä on semmoisella RAI-tunnisteella, niin tässä TIKUssa se on sitten ihan sillä nimellä, mitä te olette tottunut käyttää sitä omaa tiimiä ja yksikköä. Ja se, että mitä siitä saapi, on se, että tässä pystyy vähän itsekin tekemään. Tuo Excel-pohjainen on se, että se tehdään tuo THL:n päässä, ja se on sen näköinen, mikä se on tehty. Mutta tässä TIKUssa te pääsette vähän itse tekemään. Vähän tekee hakuja, että siinä on kahden näköinen se, että siinä on tämä tiiviste ja tämä kuutio. Mutta tuo tiivisteessäkin pystyy tekemään vähän, että mitä sinä haluaa alkaa tarkastella. Ja se, että milloin tämä tulee, on se, että nyt on tuo tiedonsiirto, että se valmistuu ja varmaan tuossa touko-kesäkuun vaihteessa tulee nämä palauteraportit päivitetään, ne tulee rinnalla, että tulee tämä Excel-pohjaiset teille ja sitten tulee tämä TIKU. Ja miten te pääsette tähän uuteen on se, että se on semmoisen kirjautumislinkin kautta ja teillä on jokaisella organisaatiolla sitten se oma salasana. Tästä tulee tarkemmat ohjeistukset vielä. Ja se tosiaan, että te pystytte sitten tarkastelemaan sitä omaa organisaatiosta, omaa yksikköä, tiimiä, niin sillä nimellä, mitä te olette tottunut käyttämään. No niin, tässä saatiin tämmöinen pieni yhteenveto, mitä on tulossa. Ja
Ehkä mä nyt käynnistäisin tämän keskustelun sillä lailla, että jos sä Rauha vähän kommentoisit tuota, mitä Saija tuossa puhui, ja sitten mä toivoisin Saijalta kuulevani vähän sitä, että no miltä tämmöiset uudistukset sitten tuntuu, kun sä oot käyttänyt sitä tietoa, että kuin nää, niin lähdetään tälleen vähän heitän pallon teille keskustelun avaukseksi. Se mulle tuli tuossa mieleen ihan koko tämän päivän aikana, mitä tässä on keskusteltu ja miten sä toit esille, miten sä käytät tuota palauteraporttitietoa hyödyksinä esimiestyössä, niin se, että kun lähtee katsomaan niitä numeroita, niin tuleeko sulle semmoinen ajatus, että miten ne eettiset asiat teillä toteutuu? Joo, tulee aina, koska se meidän työhän on hyvin eettisesti herkkää ja se eettinen ajattelu pitäisi olla todella korkea meillä kaikilla. Ja kyllä kun mä katson omia yksikön lukuja ja me käydään sitä keskustelua, niin kyllä se minun mielestä on yhä enemmän ja enemmän myös siinä arjen työssä sekä keskustelussa että toiminnassa näkyy se eettinen ajattelu ja nimenomaan se, että ehkä se muutos siihen, että se asukas on aktiivinen toimija eikä meidän palvelun kohde. Et se on ollut niin kun mun mielestä jo pitkään hyvinkin sellainen, niin kun, enkä puhu pelkästään omasta yksiköstä, vaan muualtakin, että nähdään se, että se ihminen itse on osallinen. Eli sä näet sitten niin kuin siinä, kun nyt paljon puhutaan, että ihminen on myös resurssi, että kun tarvitsee sitä palveluja, niin että miten se saataisiin hänen oma vahvuutensa, mitä sitä sitten onkin jäljellä, niin että se tulisi niin kuin näkyviin, niin tarkasteleeko sä, että pystyykö sä kertomaan tämän niin kuin sun oman työyhteisön väelle se, että meillä toteutuu tämä. Että se just, että se ihminen ei ole se kohde, vaan hän on mukana siinä omassa elämässä ja hoidossa. Joo, kyllä mä pystyn jo. Toki se on välillä tietenkin vaikeampaa, mutta jos mä nyt ajattelen vaikka mun yksiköstä esimerkiksi meidän SES-mittareita, että miten ne on muuttunut, niin meillä on hirveän määrä asukkaita, joilla on paljon sitä kapasiteettia ja kykyä osallistua. Mutta ehkä aikaisemmin oli myös sitä, että ajateltiin, että kun jos ei se ihminen itse pysty sieltä tulemaan ja sanomaan, että tänään tekisin tämän asian, niin ajateltiin, että hänelle ei ehkä ole halu eikä kyky osallistua. Mutta nyt se on niin kuin kääntynyt toisin päin. Että ajatellaan, että lähestulkoon loppuun asti on mahdollisuuksia. Ja mehän ollaan sitten niitä mahdollistajia. Sä käyt yhdessä tai sen työporukkas kanssa lävitse tätä palauteraporttia. Niinkö? Joo. Lähdetkö sä siitä, että sä nostat ne asiat, että missä me on onnistuttu? Joo. No mitä ne on? No sanotaanko näin, että nyt meillä oli, taisin tuossa sanoakin, en muista, kun siitä jo 15 minuuttia kun puhuin, niin että meillä oli tosiaan kehittämiskohtana tämä ravitsemus. Ja se lähti oikeastansa myös tietenkin siitä, että toki minunkin yksikköni toiminta perustuu johonkin ja se perustuu Kustaankartanon tuloskorttiin ja SKH-tason tuloskorttiin Helsingissä. Mutta se, että siinä sattui olemaan tuloskorttitavoitteena ravitsemustila ja meidän yksikön palauteraportista huomattiin, että meidän asukkaat on todella pienipainoisia ja meillä on tahatonta painonlaskua. Ja siihen lähdettiin silloin puuttumaan. Niin se on ollut sellainen ilon asia, että me ollaan päästy siinä BMI:ssä nyt ylöspäin joka vuosi. Meillä on niin kuin siihen nyt ehkä minun mielestä sitä osaamista ja resursseja enemmän, että osataan niin kuin napata kiinni oikealla hetkellä. Ja asukasosallisuus on ilon asia.
samaten kuin se, että mä en nyt tiedä, voiko sitä niin sanoa, että olen iloinen siitä, että meillä kaadutaan. Se aina jotenkin lämmittää niin kauan kuin niitä murtumia ei kauheasti tulisi. Mutta se, että asukkaat on myös niinku aktiivisesti liikkeellä, ja minun mielestä se on niinku ollut meillä sellainen muutos. Ja myös se, että ei pelätä enää sitä, että nyt jos se lähtee kävelemään, niin kaatuuko se. Ei, eihän he on kotona. Mekin voidaan kaatua kotona ihan yhtä lailla kuin he. No miten sitten, kun ainahan tulee kuitenkin semmoisia asioita, kun katsoo sitä palautetta, että on asioita, mihin pitäisi kiinnittää huomioon, niin miten sä lähdet niitä niin kuin tuomaan esille niin, että sä saat sen porukan mukaan tekemään? Niin, sepä. Mm-hmm. Se onkin se haaste esimiestyössä. Aina pitää olla haasteita. Ehkä tämä on nyt sitten se täytyy lähteä viemään jotenkin sillä tavalla liikkeelle, että kun meillä on näin monta onnistumista ja hyvää asiaa, niin lähdetäänkö tätä vielä tässä tehostamaan ja työstämään näiden muiden rinnalla? Eihän se aina niin mene, eikä sitä aina ajatella, kun aina ajatellaan, että no, vieläkö jotakin ja eikö tämäkään mene. Mutta kyllä se sitten jotenkin, mutta yhdessä keskustelemalla. Ei sillä, että minä tuon sen asian ja sanon, että nyt kun meidän asukkailla on 40% on näin monta lääkettä, niin nyt te viette nämä lääkärille ja sanotte, että nämä lopetetaan. Eihän se niin mene, vaan sillä, että me hoitotyön niin kuin ammattilaisina mietitään sitä asiaa yhdessä ja mietitään ne meidän asukkaat yksilönä ja otetaan heidät siihen mukaan heidän resursseille sitä kautta. Sitten täytyy jotenkin yrittää mennä sieltä sivuraiteella. No näetkö sä sitten, että teidän tai sun yksikössä niin tämä RAI on työväline vai se, että se on se puolen vuoden pakkopulla? Muutama vuosi sitten, jos olisit kysynyt, niin olisin voinut lähteä sinne pakkopullan linjalle, mutta en lähde enää. Kyllä se ajattelu on muuttunut hurjasti. Toki, kuten sanoin, niin ei tämä kaikille ole varmastikaan se hoitotyössä se lempi asia, mutta on myös monta muutakin asiaa, mitkä ei ole niitä suosikkeja. Mutta kyllä mä näen, että mitä enemmän sitä käytetään ja mitä enemmän he niin kuin ymmärtää sitä sisältöä, niin sitä enemmän se näkyy myös siinä arjessa. Ja se, mikä on minun mielestä se, niin se, että sitä ei vaan tehdä. Ja sitten mietitään, että tehdäänkö tähän vielä hoitosuunnitelma, vaan että siellä on semmoista yhteistä keskustelua siitä, että miten nämä, että tämähän esimerkiksi se on paras, mitä olen kuullut, kun yksi hoitaja sanoi, että tämä Raihan näyttää ihan mun asukkaalta. Silleen, että joo, niin se näyttää, koska se on tehty juuri oikein ja se lähtee siihen hoitotyöhön. Mutta onko se sitä mieltä sitten, että täällä olisi fasilitaattori, nyt puuttuu vähän asiaa. Tämä menee pikkusen nyt yksin puheluksi, tämä piti olla dialogi. Mä haluan, että, sori, mä nyt vähän menen tähän väliin, mulla on siihen nyt oikeus. Mä haluan, että sä Saija nyt pikkasen kommentoit ja annat palautetta tuohon, mitä Rauha esitti, eli näistä uudistuksista ja siitä, että miten me THL:n päässä ja kun me tuotetaan tätä RAI-tuotteita, tietotuotteita, joita palauteraportti on yksi, niin miten se palvelisi sitä sun laadulla johtamista esimiestyötä paremmin. Ja nyt mä haluan, että jos nyt tässä kohtaa tulee tähän, niin kuin, tähän mun heittämään kysymykseen yleisöstä joku haluaisi sanoa, niin nyt olisi siihen tilaisuus ennen kuin Saija vastaa. Toiveita saa. Toiveiden laari on auki. Okei, no annetaan teille miettimisaikaa. Saija vastaa tai antaa niin kuin, ja sä voit nyt kysyä Rauhalta, että esittää niin. Joo. Mä toivoisin ainakin, että tämä uusi palauteraportti nimenomaan olisi selkeä. Ja nimenomaan se, että jos ja onko niin, että siellä on, onko mulla mahdollisuus nyt jatkossa sitten rakentaa sieltä sellaisia ihan mitä tahansa kuvioita ja tiivisteitä siitä mun yksiköstä, mitä minä valitsen. Niin siitä valikusta, niin, mikä siellä niin on. Joo. Mutta se, että vaikka me tehdään kuinka hienoja tämmöisiä työvälineitä, jos ei sitä tietoa ota käyttöön, niin se on
silloinhan se ei palvele sitä käytäntöä. Mm. Eli jos sä lähdet niin kuin katsomaan, mutta se, että joo, se mitä on ero tähän Exceliin ja tähän uuteen tikuun, niin se on niin kuin semmoinen, siinä tulee kuvioita ja tämmöisiä, että sen saa niin kuin helpommin ehkä näkyviä. Joillekin numerot aina aukeaa, mutta toiset tykkää kuvioista. Mm. Ja sitten sä pystyt niin kuin siinä, että kun siinä on niitä tiivisteitä, niin ne on tietylle alueelle, että on varmaan ravitsemus, mä en muista mitä kuntoutus, että siellä on tiettyjä alueita ja sen sisälle on mietittynä ne, mitä sä voit sieltä tehdä niitä valintoja. Miten sä itse koet nyt, kun sä oot tässä jo aika syvällä tässä hommassa, niin että jos on esimies, joka ei olekaan ihan niin, ei ole käyttänyt vaikka kauheasti sitä vanhaa Exceliä ja ei ole ehkä ihan niin sinut sen palauteraportin kanssa, niin onko tämä hänelle kuitenkin sitten työvälineenä tulevaisuudessa parempi? Toki edellyttää sitä, että hän tietenkin tietää, mitä hän sieltä yksiköstään tarkastelee. Joo, se voi olla se, että me on totuttu sähköisiin välineisiin, että miten sieltä pystyy. Mutta mä näen sen jotenkin, että riippumatta, että kumpi väline se on, jos ei siihen paneudu ja lähde miettimään, että mitä ne numerot tarkoittaa, niin ei se paljon auta, että kuinka hienoja kuvioita saa, jos et sä lähde niin kuin sen taakse. Että sä rupeat niin kuin, koska monesti kun katsoo vaikka niitä laatuindikaattoreita ja siinä tapahtuu muutos, niin sehän tarkoittaa, että siellä käytännössä on tehty tosi paljon työtä. Eli silloin jotenkin niin kuin lähtisi, että joo, se on kiva, että on helppokäyttöinen, tämä on paljon helppokäyttöisempi, ja se, että kun siihen tottuu käyttämään, niin joo. Mutta se, että siihen pitää paneutua. Joo. Mä kyllä toivon tästä ainakin semmoista uutta niin kuin itselleni ja siihen omaan työhön. Ja mä jotenkin ajattelen, että voisiko tätä sitten se esimies helpommin hyödyntää sinne työntekijöiden kanssa siihen hoitotyön kehittämiseen. Mä tiedän, mitä te ajattelette, mutta ehkä ajattelen, että ne kuviot ja sellaiset aukeaa jotenkin ja ovat ehkä selkeämmät sitten siellä käytännön hoitotyössä. Visuaalisuus aina auttaa. Joo. Niin joo, että kyllä parempaan mennään. Aina mennään niin. Mitä sanoo yleisö? Uudistukset ovat välillä pelottavia. Mennäänkö parempaan? Miltä teistä tuntuu? Te olette just oppinut käyttää sitä vanhan muotosta, niin sitten pitää taas mennä uuteen. Tieto on samaa, ehkä parempaakin vielä, mitä sieltä saadaan. Näkymä voi olla vähän eri. Nyt se pörrää siellä päässä se kysymys, ei se tule ulos sieltä selkeästikään. Ehkä mä voisin heittää tähän loppuun tällaisen ajatuksen, että kun tätä hienosti tämä meidän teema oli laadulla johtaminen, niin tämmöinen niin kuin heitto, että entäs sitten kun on ne tavoitteet ja tuloskortit siellä ja sitten se esimies siellä, niin nappaakin sieltä raituloksista vaan ne semmoiset, hei, tämä näyttää nyt meiltä hyvältä ja tuo vie niitä ja eikä ole sitten kuitenkaan kauhean kiinnostunut siitä varsinaisesta kehittämisestä ja näin, niin mitä ajatuksia tällainen herättää? Kuinka todellinen tilanne se voi olla ja kuinka mahdollinen ja mitä siinä sit pitäisi oikeasti tehdä? Kyllä se mun mielestä voi olla todellinen ja mahdollinen tilanne. Et kuten sanoin aikaisemmin, että itse pidän raita hoitotyön johtamisen välineenä. Ja koen, että mun tehtävä on tutkia sitä myös aika kriittisesti. Mielellään jokainen nostaa ne onnistumiset ja hyvät asiat, ja niin pitää tehdä. Mutta pitää myös nähdä se, että meillä on kehittämiskohteita, koska muutenhan me ei tehdä sitä asiakasta varten todellakaan, vaan se on nimenomaan sitten, että me tehdään se joko organisaatiota varten tai sitten jotain muuta varten. Mutta se, että koen, että varsinkin iäkkäiden hoitotyötä johdetaan nimenomaan sillä, että se esimies tietää, mitä se RAI pitää sisällään, mitä sen avulla voidaan saada aikaiseksi ja minkälaista vaikuttavuutta. Mutta jos näin ei ole, niin en usko silloin siihen kauhean niin kuin laadukkaaseen ja yhdenvertaiseen hoitotyöhön kyllä siinä vaiheessa. Joo, rauha, sano vaan. Se, että Saija on nyt käyttänyt tätä RAI-tietoa johtamisessa ja on innostunut, mutta mä jotenkin kehottaisin kyllä se, että kun se on uusi
asia ja se väline, niin rohkeasti lähdette katsomaan ja tarkastelemaan ja käyttää sitä tietoa. Silloin se tulee niin kuin tutuksi, ja niin kuin Saija on tuonut tässä esille, niin silloin se pystyy tarkastelemaan sitä toimintaa. Kyllä sitä tarkastellaan monella muullakin tiedolla, mutta myös tällä RAI-tiedolla. Eli se jotenkin, että se rohkeus. Niin ja mun mielestä olisi kyllä jotenkin se, että eihän se tarvitse tosiaan olla pelkästään se esimies, joka siitä on innostunut, vaan nimenomaan, että sieltä esimiehen yksiköstä löytyy niitä innostuneita hoitajia, koska silloinhan se kehittämisvoima ja sen yksikön voimavarat kertaantuu moninkertaisesti ja mahdollisuudethan on silloin vaikka ja mihin. Mä luulen, että tähän on aika hyvä päättää tämä kaksintaistelu. Kiitetään. Kiitos. Rauhaa ja Saijaa. Kiitos. Hyvästä keskustelusta. Ja nyt jos vielä heräs yleisössä, niin ehtii. Mä otan, okei, ei. Ennen kuitenkin, kun mä annan kapulan puheenjohtajalle, niin mä otan täältä seinältä kysymyksen, joka varmaan nyt tulee tuonne Rauhan tai Matin puoleen. Eli koska RAI-Srekineriin tulee palauteraportti? Kumpi vastaa? Joo, tämä on ollut haaste. Ja se haaste ei ole se, etteikö sitä voisi muotoilla samanlaisen palauteraportin kuin kotihoidon tai LTC:n palauteraportin. Siis tällaisia asiakkaita oli siinä asiakasohjausyksikössä tai siinä tilapäishoidon yksikössä arvioituna RAI-Screenerillä. Ei. Se vaikeus on siinä, että nämä lyhytaikaishoidon yksiköt ja kerta-arvioinnit, joita siis asiakasohjausyksikössä tehdään luonteeltaan sitä, että se on nyt, eikä silleen, että asiakas on pitkän aikaa hoidossa. Niiden järkevä palauteraportti oikeastaan on, että mitä tapahtui sen arvioinnin jälkeen. Mihin se asiakas ohjautui, kuntoutuiko se, palasiko se kotiin tilapäishoidon jälkeen ja missä kunnossa. Ja se tieto ei tuu siinä. Siinä RAI-arvioinnin mukana. Ja sen tekeminen on oikeasti aika hankalaa, mutta me ollaan tekemässä sitä. Ja ensimmäisiä prototyyppejä on nyt kehittämisprojektissa tänä keväänä tehty. Ja itse asiassa nyt alkuun juuri screener-välineen pohjalta, mutta se ajatus on, että se on että se oikeastaan on tämän kerta-arviointien ja lyhytaikaisarviointien palauteraportti, oli ne sitten tehty millä hyvänsä, screenerillä tai niin kuin Helsingissä ja Kymenlaaksossa tehdään contact assessmentillä tai CHA-välineellä, community health assessmentillä tehtynä, että mikä tahansa RAI-väline, jota käytetään sen luontoisesti, saataisiin raportoitua niin, että ymmärretään, tällaisissa tarveryhmissä tapahtui tällaisia asioita. Ja se prototyyppi on siis koetehtynä. Siinä on edelleen vaikeuksia siinä kehittämisessä, varsinkin siinä, että saataisiin järkevää ajantasaista raportointia, koska monet tiedot oikeastaan kertyy THL vasta sitten, kun tulee sosiaalihilmo, aineistot vuotta myöhemmin ja silloin se on jo vähän myöhäistä. Mutta eiköhän me tuossa tämän vuoden aikana saada ainakin semmoinen, mitä voisi sanoa beta-versioksi, niin laajempaan käyttöön. Hyvä kysymys ja tulossa on, mutta tämä on selitys sille, että tämä ei ole ihan yksinkertainen asia. Joo, nostetaan tuolta vielä kysymys. Meillä on sen verran aikaa, eli auttaako RAI-palauteraportti lähiesimiestä, kun hän puhuu isommille pomolle ja Rauha vastaa? Mä en tiedä, on täpäällä.
Mä tiedän, auttaako se, mutta se on yksi tapa viedä asioita eteenpäin, koska jos te ajattelette, että teidän yksikössä on tehty näiden asiakkaiden RAI-arvioinnit, ja sitten kun ne on hyvin tehty, niin se tieto, mikä siitä tulee, niin se on faktaa. Eli silloin te pystytte viemään asioita sitten sinne ylemmälle tasolle, että silloin aikanaan, mikä mulla oli se kokemus, että mä yritin saada lisää henkilökuntaa, yhden sairaanhoitajan lisää, niin mä käytin tätä RAI-palautetietoa, että perustelin, että miksi näin. Siihen meni vähän aikaa ja lopulta mä sain sen sairaanhoitajan, että silloin kun se oli tarve se, mutta täytyy aina muistaa, että miten me se työ tehdään, että miten me meidän toimintakäytännöt ja onko siinä jotain kehittämistä, että välttämättä se ei aina auta siinä, että saat lisää käsiparia, vaan se, että lähdetään niin kuin miettimään, mitä sitä lisäresurssia hyödynnetään. Että, joo, kyllä voi, että pystyy käyttämään tätä tietoa, mutta se ei ole nopeeta. Tai se kokemus on mulla.